100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. 5 Turtsin Tähti aivan omaa tahtiaan matkaan ulkoavaa lujaa 8 Rubiinin Säihke, joka havittelee myöskin johtopaikalle laukkanumerolle 4 Kukkarosuon Onni. Nyt laukkaa numero 6 Julianne Dahlia, samoin laukalla 2 PS Vilturi. PS Vilturi hylätään pitkän laukan vuoksi. Ensimmäisessä kaarteessa ollaan 8 Rubiinin Säihkee Samunter. Ravaa kärkipaikalla pari mittaa rakoa numero 5 Turtsin Tähti. Toista ratailmavetoapua 7 Hymyn Kare, numero 6 Julianne Dahlia. Jukka-Pekka Kauhanen hylätty pitkä laukka. Hännille tippuu alussa numero 3 Tähti Eko ja kärjessä viilettää numero 8 Rubiinin Säihke ja vie vauhdilla avaa puolikkaan 28.0. 15 metriä rakoa numero 5 Turtsin Tähti, toisella 7 Hymyn Kare, toisessa parissa ulkona ravaa 11 Josveisin takana on 12 Veli Vinkaisu, juoksupaikka 3 ulkona, 3 sisällä on 1 Maisema, 4 sisällä 9 Forintti, sitten toisella radalla numero 10 Vieskatar, jota seuraa 4 Kukkarosuon Onni, näillä matkaa kärkeen runsaanlaisesti. 1200 metriä on matkaa maaliin numerolla 8 Rubiinin Säihke, joka kaartuu etusuoralle ensimmäisenä. Numero 5 Turtsin Tähti jatkaa sisärataa pitkin toisena. Kilometrin väliaika on 29.0. Toisen radan vetojuhtana 7 Hymyn Kare. Rattaillaan Tero Mäenpää, toinen ulkona on 11 Josveis, 3 sisällä 1 Maisema, ulkopuolella 12 Veli Vinkaisu, hännillä laukkaa 3 Tähti Eko, pääryhmässä mukana 9 Forinttiin, sitten mittarakoa numero on 10 Vieskatar, lähinnä hylätty 6 Julianne Dahlia, sen ulkopuolella 4 Kukkarosuon Onni. 800 metriä matkaa maaliin, Jyväskylän Energia lähdössä ja kärjessä 8 Rubiinin Säihke, sen tuntumassa toisella 7 Hymyn Kare, johtavana takana on 7 Turtsin Tähti, 11 Josveis, toinen ulkona, kolmannen 500 väliaika on 29.0. Hännillä laukkaa hylätty Julianne Dahlia. Viimeinen viistainen on valmis käynnistymään ja 8 Rubiinin Säihke johtaa joukkoa. 7 Hymyn Kare on aivan ulkopuolella ja on hankkimassa nyt jo otetta. Hymyn Kare prässää nyt kärkihevosta ja on siirtymässä johtoon. 11 Josveis kakkosena sisältä yrittää toiselle numero 5 Turtsin Tähti ja onnistuu tässä. Ulkona 12 Veli Vinkaisu yrittää kolmatta, lähinnä 1 Maisema. 7 Hymyn Kare. Hymyn Kare johtaa 500 tallin. Hepo Hymyn Kare siirtyy kärkeen, kun Killerin pitkä loppusuora avautuu. 11 Josveis on kakkosena, Rubiinin Säihke tulee sisällä. 7 Hymyn Kare johtaa, 11 Josveis punnertaa ulkopuolelle ja sisäkautta tuikkaa numero 5 Turtsin Tähti ja osallistuuko vielä matsiin? Ei ehdi voittokamppailuun, on kolmossijassa kiinni. Voittomatsissa 7 Hymyn Kare ja 11 Josveis. Hymyn Kare pitää, Josveis kakkosena, Turtsin Tähti kolmantena, voittaja on 7 Hymyn Kare. Viimeinen puolikas 26.0. Yhdeksän minuutin kuluttua esittäytyy lähtö 2, päivän duo-avaus. Mielestä lienen kurja kulkuri vain, koska maallista mammonaa kokoa en. Kurkkuni kumoan sen, ja, kurkkuni kumoan sen. Annan toisten mä talletella suuret setelit, ne multa pitkät vain saa. Jee on Jyväskylän Energian sähköasiakkaiden etuohjelma, jonka kautta saat monipuolista ja aitoa hyötyä asiakkuudestasi. Etuasiakkaana voit saada esimerkiksi alennusta erilaisten kulttuuri-, urheilu- ja viihdetapahtumien pääsylippuhinnoista. Tsekkaa netistä jyväskylänenergia.fi/jee. Rahan jäljessä muiden juoksevan näin.
minä vain laulamaan jäin. Ja, minä vain laulamaan jäin. Esittäytymään saapumassa Jyväskylän Energialähdön voittaja numero 7 Hymyn Kare, jolle uran avausvoitto. 500 talli omistaa. Tero Mäenpää valmentaa ja ohjasti. Jarmo Hänninen kasvattaja. Lämpimät onnittelut Jyväskylän Energialta Jarmo Pakarinen ja Keski-Suomen Hevosjalostusliiton toiminnanjohtaja Sari Piirainen onnittelemassa seremonia paikalla. Pitkät päivät raadoin unohtaen, lyhyt on ikäihmisen. Ja, lyhyt on ikäihmisen. Annan toisten mä talle. Hymyn Kare noteraa uransa avausvoitossa kilometriajan 28.5. Tulojärjestys on 7.11.5, jos veisi toinen Turtsin tähti 3. Täällä on nyt iloista väkeä, nimittäin Hymyn Kare omistaa 500 talli Kuopiosta. Se on Kuopion Raviradan oma kimppahevonen ja omistajia on tosiaan se 500. Ja nyt tuli omistajille ensimmäinen ykkössija. Sitä on vähän odoteltukin. Milläs ennakkomietteen tänään lähdettiin kisaan? No ei mitään, että hevonen teki ihan hyvän tartin Kuopiossa ja pikkusen balanssiongelmia oli vielä siellä. Nyt vähän muutettiin balanssia tähän tarttiin ja hevonen oli oikein hyvä. Johtava rinnalta jyräsi ykköseksi. Yllätytkö siitä? No en, kyllä tämä on vahva jutikka menemään, että se vähän pelkäsin sitä, että kun se keula joutuu, jääkö se oottelemaan, niin kuin jäikin. Korvia pyöritteli vielä maalisuoralla, mutta kaveri tuli sitten siinä kuppeen, niin kyllä se rupesi vastaan. Viime vuonna pääsi jo ikäluokkakisojen finaaleihin ja tuntuu, että talven aikana on jollain lailla mennyt eteenpäin. No kyllä se on riskistynyt ja paljon tullut massaa lisää ja semmoista järkevyyttä, että kyllä mä tästä vähän oottelen, jos tänäkin vuonna pääsisi ikäluokkakisoihin. Niin, täällä Killerillä on derby, hevonen on siihen varmaan maksettu ja se lienee Hymyn Karen kauden päätähteen. No joo, kyllä ilman muuta. Lidia vielä tänään siellä loppupään lähdössä, mitä siitä? No se on ihan hyvässä asiallisessa kunnossa, pikkusen lähtö on kova tänä päivänä, mutta jos se malttaa sitä suoritteen hyvän juoksun, niin pystyy siihen 3-4 sakkiin. Tästä onnea. Kiitos. Ja Tuomas Juntunen otetaan 500 tallista vielä juttutuokioon. Onnea. Kiitos paljon. Minkälainen tämä porukka tässä taustalla on? Kerro vähän taustoista. No, tässä on liki 400 omistajaa ja erittäin hyvä porukka on taustalla, että pitkissä kantimissa on ensimmäistä voittoa odotettu, mutta nyt se tuli ja se palkitsi tämän porukan sitten. Onko ollut kärsivällistä? Kyllä, ihan älyttömän hyviä omistajia on, että Tero on saanut tehdä työnsä rauhassa ja me ollaan vaan seurattu ja kuunneltu, että mitä seuraavaksi tapahtuu. No nyt saa vähän kehua miestä ja hevosta. No, Tero on määrätietoinen ja tietää mitä tekee ja tässä on lopputulos. Miten Hymyn Kare, minkälainen polle se on? No se oli 4-vuotiskaudella vielä hieman varsamainen, että se ei ihan kaikkea välttämättä antanut kilpakentille, mutta mä uskon siihen, että jatkossa se palkitsee meidät vielä paremmalla menestyksellä. Tänään on monta iloista ihmistä Hymyn Karen taustavoimissa, ei muuta kuin onnea teille. Kiitos paljon. Toinen lähtö, ensimmäinen päivän duokohde esittäytyy noin 4 minuutin kuluttua. 4 minuuttia aikaa esittelyyn. Tulos lähtö 1, voittajan kerroin 6,79, sijakertoimet 1,98, 2,53 ja 1,42, 2,68,24, vaihto 14 204 euroa. Jyväskylän Energia loimi yllään. Hymyn Kare, Tero Mäenpää 28, 5 voittotulos. Onneksi olkoon.